Iltapäivää Oulun torni, Oscar Hotel Charlie Mike Ekko. Oscar Hotel Charlie Mike Ekko torni. Kuunneltu tiedotus Zulu QNH 1001. Pyydän rullata Oscar Mike Ekko. Oscar Mike Ekko rullaa odotuksen kiitotie 30, torni. Oscar Mike Ekko, selvä Oulun lähestymisalueelle 2000 jalkaa tai alle VFR, kooda 2001, torni. Selvä Oulun lähestymisalueelle 2000 jalkaa tai alle VFR, koodaan 2001, Oscar Mike Ekko. Ja siinä oikealla Stora Enson paperitehdas, takana kauneinta Oulua, Oulujoen suisto, jossa kalastetaan lohtavuoden ympäri. Parhaat saalit on ollut jopa 20 kilon lohia. Ja jatketaan tästä kohti Kaakkuria. Ja alla Kaakkurin keskus. Kaakkurin keskus on syntynyt entiselle viljelyspellolle metsäsaarekkeiden väliin selkeämuotoiseksi aluekeskukseksi palveluineen 7 kilometriä keskustasta. Kaakkurin keskustaa hallitsee 12-kerroksinen tornitalo suurkoulun ja marketin välissä. Kaakkurin keskuksesta etelään ensimmäisen vaiheen ytimeen toteutettiin aluksi monitoimitalo 2005, jota jo parhaillaan laajennetaan väistötiloilla pysäköintialueen jatkeeksi, joka näkyy tuolla takana. Jatketaan kohti itää. Metsokankaan toiseen vaiheeseen pientalojen keskelle toteutettiin pienempien päiväkotiyksiköiden lisäksi kaupungin päiväkoti vuonna 2011. Metsokankaalta pohjoista kohti Kaakkurin Kiviharjuun on rakentunut yhtenäinen pientaloista koostuva aluerakentamiskohde, joka toimii muuten vapaamuotoisen omakotialueen maamerkkinä. Kaakkurista suuntaan 360 astetta, 304 kilometrin keskustasta rakennettiin 98 Hiironen ja 2004 Tahkokangas. Pirkansin kaitsun selkeämuotoisten asemakaavojen pohjalta. Edessä näkyy Tahkokangas ja sen takana vanhempi Hiirosen punatiilinen alue. Hiirosesta Kaukovainion kautta pohjoiseen on rakenteella radan varressa keskustan tuntumaan takalyötty ja etulyötty. Takalyötyn maamerkiksi valmistui Yhdyskunta ympäristöpalvelujen ruostettelu 2011. Takalyötyn eteläosa hallitsee 8-kerroksinen kerrostalo. Etulyötystä matkaa rotuaarille on enää kilometri. Punatiilinen alue näkyy radalle ankaran yhtenäisenä valkoisena parvekeseinäminä. Etulyötyn eteläosan rakentaminen on vielä kesken. Keskusta päättyy lännessä Kauppatorin ja Meritullin asuntoalueeseen, joka kaavoitettiin arkkitehtuurikilpailun pohjalta 1995. Meritulli syntyy Lohenpyrstöpuiston ympärille ryhmittävästä neliömäisestä suurkorttelista ja Meritullin kanavan vastarannalla olevista Kiikelin kerrostaloista. Keskustassa on kohta 30 vuotta ollut kehitteillä täydennyskaavoja 4 ruutukorttelissa, joista 2 ensimmäisessä käynnistyneen rakentaminen lähiaikoina. Keskustan kehittämisen esteenä on ollut Kallioparkin laaja vastustus. Nyt Kallioparkin sisäajokuulut on kuitenkin nähtävissä Torirannassa ja Hallituskadulla keskellä kaupunkia. Keskustasta kohti Toppilansaarta mennessä nähdään Pikisaari, johon parhaillaan ollaan rakentamassa kulttuuriväelle omakotitaloja 1700-luvun laivatelakka-alueelle. Alueella on myös rakennuksia 1800-luvulta kaupungin vuokra-asuntoina. Pikisaaresta pohjoiseen osana Hietasaartan Toppilasaaren asuntoalue, jossa järjestettiin asuntomessut 2005. Messujen jälkeen koko kadun länsipuoli alkaa olla valmis. Rannanpuoli taas on messualusta etelään vielä rakentumatta. Ilmasta käsin näkyy taas kaavan selkeä muoto, jossa Pirkansin kaitsu on kuitenkin huomioinut vahvasti olemassa olevat näkymäakselit ja arvokkaat viheralueet. Toppilasalmen vastarannalle on nousemassa merellinen asuntoalue, johon on suunniteltu muun muassa merikeskus. Kiinnostavimpia hankkeita Salmenrannalla on siiloasunnot, joiden tieltä vanhat siilot on juuri purettu ja uusien rakentaminen on alkanut.
Suunnittelun ja markkinoinnin haasteena on kuulemma alueen keskellä toimimaan lämpövoimala. Toppilasta suuntaan 20 astetta on Kuivasjärven pohjoispuolella Nelostien varressa Kuivasranta 10 kilometriä keskustasta. Omakotialue on jaettu osin laajoilla vihervyöhykkeillä, joiden kautta ulkoiluyhteys rantaan. Ytimessä on koulu, päiväkoti ja kauppoja. Kuivasrannan pohjoispuolella on Ritaharjun Aaltokangas ja Ritaharjun keskus. Aaltokankaalla asuu tiivisti 1000 omakotiasukasta vihervyöhykkeiden varressa. Ritaharjun kaupunkimaisessa keskustassa monitoimitalo, kerrostaloja, rivitaloja ja omakotitaloja. Laajana viheralueiden jäsentämänä maattona omakotialueen päättyy pohjoisosassa Kellon kaupungin osaan entiseen Haukinputaaseen, missä rakentaminen on vielä kesken. Täältä on keskustaan matkaa jo yli 10 kilometriä. Täältä näkee laajojen viheralueiden vaikutuksen maankäyttöön. Ja Ritaharjusta suuntaan 135 astetta metsäalueiden keskellä Jylkynkankaan omakotialue. Alue näyttää ilmasta käsin perhoselta, jonka runkona on leveä yhtenäinen metsävyöhyke. Ja Jylkynkankalta lounaaseen noin 2 kilometriä keskustasta radan varteen on entisen Rajavillen betonielementtitehtaan alueelle rakennettu tehokkaasti, mutta väljästi valkoisia betonielementtitaloja 4-8 kerrokseen. Alue erottuu valkoisena kokonaisuutena selvästi muusta ympäristöstä, mutta liittyy luontevasti Alppilanmäellä 5-60-luvulla rakennettuihin tornitaloihin. Ja Alppilasta kohti Oulujokivartta mennessä näkyy radan varressa Välivainion uusi tiivis ja tehokas kerrostaloalue. 6-kerroksinen kerrostalorivi rajaa alueen pientaloalueeseen päin ja tiivit pihat aukeavat etelän radan varressa olevaan mäntymetsään. Oulujokivarteen keskustan tuntuma on entinen Intian kasarmialue muutettu asuntoalueeksi 2006. Vanhat kasarmit toimivat toimisto- ja koulutustiloina. Kasarmintien rannan puolella taas on rakennettu lähelle rantaviivaa pienimittakaavainen tiivis kerrostalokortteli. Kasarmirannan korttelissa on 4 portaatta nousevaa taloa ja 2 pistetaloa. Noiden vanhojen makasiinirakennusten vieressä on vielä 1 3-kerroksinen punatiilinen kerrostalo. Tuohon sillankorvaan on suunniteltu 16-kerroksista tornitaloa, jonka kaava on vielä kesken. Kasarmirannan rakentaminen 2002 oli hyvä avaus Oulun rannoille rakentamiseen. Jokivartta ylöspäin kaupungin puoleisella rannalla armeijan varikkoalue muutettiin 2005 tehokkaalla rakentamisella kerrostaloalueeksi, jolla on sijaintisään asuntosuunnittelun ansiosta kova kysyntä. Suurimmasta osasta asunnosta on muuten jokinäkymä. Värtön vastarannalle rakennettiin Aallon henkeä 90-luvun lopulla punatiilinen kerrostaloalue Kemiran omistamalle Mäntykankaalle, jossa oli jo silloin muutamia alkuperäisiä Alvar Aallon suunnittelemia rakennuksia. Ylöspäin mentäessä jokivarteen on entisille viljelyspelloilla 98 kaavoitettu Hintarannan asuntoalue ja Nykäsenrannan alue, joka on vielä rakenteella. Hintarannassa yhtenäisyyden saamiseksi riitti punainen harjakatto ja vaaleat seinät. Nykäsen ranta oli yleiskaavassa merkitty aiemmin arvokkaaksi maisemapelloksi. Nykyisen yleiskaavan ja asemakaavan mukaan pellolle on rakennettu mustia pientaloja pienille tonteille. Ammattirakentajien kohteet myytiin ennen kuin ne ehtivät ennakkomarkkinointiin. Alueen maamerkkinä on havumetsästä nouseva Oulujoen kirkon jugendtyylinen kirkontorni. Jokivarresta kilometrikoillista kohti löytyy Hiukkavaara-alueelta Kivikkokangas, jossa jo ensimmäiset pientalorakentajat rakentavat. Kivikkokankalta luovutetaan tontteja rakentajille ja laitetoimittajille uusiutuvien energialähteiden pilottikohteeksi. Hiukkavaaran suuralueelle tulee 20 000 asukasta ja aluekeskuksen palvelu. Hiukkavaaran keskus rakennetaan 7 kilometriä keskustasta Koilliseen. Aluekeskuksen suunnittelussa pitäisi hyödyntää se tosiasia, että keskusta tulee sijoittumaan 154 kilometrin erämaa-alueeseen. Sillä voisi olla merkittävä vaikutus Oulun seudun matkailulle, kun muistetaan, että Vienanmeren rannalle tehtävää moottorikelkkasafaria varten ei olisi montakaan tiealitusta.
Ja tullaan Hiukkavaarasta 50 kilometriä koilliseen Pudasjärven rajalle. Täällä Oulun kaupungin maisemat on 360 astetta pelkkää suota horisonttiin asti. Edessä Värkkisuota ja Välimaa. Se on sitten rotuaari tuolla horisontissa Siivenkerin kohdalla. Moottorikelkalla mentäessä Hiukkavaaraan tarvitaan vain 2 tienalitusta. Ensimmäinen Joloksentien kohdalla ja toinen Yli-Kimmingin tien kohdalla. Ja matka Oulun kaupungin alueella pitää taivaltaa kuitenkin 50 kilometriä. Aletaanpa jatkaa takaisin kohti keskusta. Ja ollaan jälleen Hiukkavaarassa. Alla tulevaa Hiukkavaaran keskustaa ja jatketaan tästä kohti Oulun ja Erämäntä. Ja siinä kotitalo vuosina 1993-2012 Saarelassa Oulun jokivarressa. Ja jatketaan jokivartta pitkin kohti Suistoa. Pohjoispuolella jokea uutta ja vanhaa rantarakentamista Myllyojalla. Ja Myllyojan suulla 3 vuosikymmenen pientaloja. Ja tuon keskimmäisen rakennutti tietenkin taas suuren oululaisen rakennusliikkeen toimitusjohtaja. Ja jatketaanpa lopuksi kohti Vihreäsaarta ennen kuin pyydetään laskuohjeet. Ja siinä oikealla Vihreäsaaren sementtiasema. Siiloilla on korkeutta arviolta 45 metriä. Ja sitten pyydetäänkin tornilta laskuohjeet. Oskarmaa Kekko 90 astetta 3 mailia, 1000 jalkaa laskuohjeet. Oskarmaa Kekko liity oikea perusosa Kiitotie 30 torni. Liitytään oikea perusosa 30 Oskarmaa Kekko. Oskarmaa Kekko oikea perusosa 30. Oskarmaa Kekko tuuli 200 astetta 10 solmua Kiitotie 30 selvä laskuun torni. Oikea perusosa Kiitotie 30 selvä laskuun Oskarmaa Kekko.